Ensinnäkin hyvinvointiyhteiskuntaan yleiskäsite, joka koskee koko suomalaista yhteiskuntaa. Ja sen vuoksi minusta on tärkeää, että joka ainoa päättäjä omalta osaltaan miettii sitä, että hyvinvointiyhteiskunta on sellainen, joka kunnioittaa sekä ihmistä että ympäristöä. Ja näin ollen niin sitä ei saa jättää vain sosiaali- ja terveysministeriön tai kuntien sosiaali- ja terveysopetuspuolen laastaroitavaksi, vaan että kaikkien pitää ottaa semmoinen tosissaan oleva asenne sen suhteen, että me pidämme kunnolla huolta sekä ihmisistä että luonnosta. Ihminen on tärkeä ihan pikkuvauvasta niin viimeiseen hengenvetoon saakka. Totta kai poliittiset päättäjät ovat vastuussa kokonaisjohdosta sekä valtakunnallisella tasolla, hallitus ja eduskunta, mutta myöskin sitten kuntapäätteet. Mutta mä haluan muistuttaa, että työelämä esimerkiksi pitää sovittaa yhteen ihmisen kokonaisuuden kanssa. Eli siinä mielessä niin ei saa vaatia niin paljon, että jää jäljelle vain raunioita. Mä uskon, että suurten uudistusten ongelma on se, että sitä ei voida demokraattisessa yhteiskunnassa suorittaa kertaheitolla, vaan meidän pitää olla yhtä aikaa mahdollisuus nähdä kauas ja havaita lähellä. Ja tässä mielessä niin jokaisella ihmisellä pitää olla oikeus myöskin tähän päivään ja huomiseen päivään sen tulevaisuuden lisäksi. Tällaiset pitkät prosessit aikoinaan, jos lohduttaisiin sanomalla, että kun me teimme tätä kuuluisaa suomalaista opetusjärjestelmää, niin mä olin mukana silloin, kun oltiin todella epätoivoisia sen suhteen, että me tehdään jotakin ihan kamalaa ja että me pilataan niin kuin todella meitä niin kuin tämmöinen sivistyneistö ja muuta. Ja loppujen lopuksi niin me ollaan oltu edelläkävijöitä, jotka pala palalta ovat rakentaneet sellaisen yhteiskunnan, jossa oppimisen ilo pienestä lapsesta ihan koko elämän läpi pitäisi säilyä. Ja me ymmärrämme sen, että nuoruusiän opettaminen ja oppiminen on tavattoman tärkeää, mutta että jokainen joutuu oppimaan koko ikänsä. Ja samalla tavalla nyt tässä sosiaali- ja terveydenhuollon uudistamisessa pitäisi pitää mielessä se, että kaikki ei ole hetkessä valmista, mutta meillä on paljon tietysti tehtyjä osa-alueita jo, jotka pitäisi pystyä sitten siihen kokonaisuuteen sovittamaan. Minusta aina tuntuu, että silloin kun vaaditaan ihan sitä kaikkein parasta, niin se vanha sanonta on se, että se on hyvän vihollinen. Eli toisin sanoen, niin kun nyt mennään niin kuin kohtuullisen hyvin eteenpäin niissä osa-uudistuksissa, niin se olisi niin kuin riittävää. Koska sitten tämä on jatkuva prosessi. Me emme saa tätä kaikkea valmiiksi niin kuin hamaan maailman loppuun asti, vaan me joudumme koko ajan sitä uudistamaan. Ja tässä mielessä niin mä toivon, että vaikka sitten löytyy aina kohtia, jotka sanoisivat, että tuon olisin tehnyt paremmin, niin nähtäisiin se oikea suunta, osattaisiin asettaa siihen oikea tahdistus. Ja silloin niin kun kukin osa-alueen ihmiset kokisivat itsensä mukana oleviksi. Me kaikki olemme tässä tietysti mukana, myöskin kuntalaiset äänestäjät. Ja se on ihan oma asia, niin on se, että kun me yhtäkään tehdään kuntauudistusta, niin me toivon, että kun ihmisillä on tässä muuttuvassa maailmassa, niin suuri tarve löytää identiteetti. Ollaan nyt sitten karjalohjalaisia tai sonkajärveläisiä tai helsinkiläisiä, niin me emme sitten koettaisi niputtaa tähän identiteettiin ihan kaikkea, vaan nähtäisiin palvelujärjestelmäkin sitten yhtenä osana sitä toimivuutta. Ja mä olen aina toivonut, että tässä mylläkässä niin ei nyt kaikkea sitten seurakunnista terveydenhuoltopiireihin asti niin haluttaisi saman nimikkeen alle. Pitää olla hyvä hallinnollinen yhteistyö, mutta ihmisten identiteetti pitää myöskin muistaa ja antaa sille mahdollisuutensa.